Onnessaan vaan kotona. Kiva levy tää uusi Nana. levy. Nana. Kuka tuli? Ei taas mene tonne. Kuka siellä on? Kuka siellä on? Ota se pois se tyyny. Ota se ylös koko. Voi ei, pikku Oliverille tuli hirveä elukka. Kuka se on? Häntä siis. Mikä ikäinen toi Oliver? Se on just 3 kuukautta. Jennis, ota tää. Mä otan ton kissan syliin. Onko se video vähän? No niin. Ota sähisee jo. No niin, näkään vähän. Koet sä nyt aina kuonolla? Ei saa. Päästä Nana maahan, laita se maahan. Sitten se saa turpiinsa, jos se saa turpiinsa, että se on sen oma häpeä. Ei, se on ihan hirveän pelottavaa. Säikö se mullekin, kun sitä pelottaa nyt? Onneksi sillä on toi turvapaikka. Tutustuu tuolla siihen. Tärkeää käydä aika musiikkaa. No nyt se tulee. Sillä ei tule mitään kunnon kynsiä. Meilläkin se on vähän kynsin, jos saa aika semmoinen. Ei, mutta se ei tee vaan sitä. Niin, On se sillä tekee. terävät kyllä. Mene kattoo sinne. Nana, Mene tule. sinne, sinne. Mene. Nana, tule. Ei se tule. Hm? Se lähis mulle. Mene katso. Tule. Nana, Mene. tule. Eikö se on nätti? Hyvät noi selkäkarvat. Niin. Kato näet, kun menin maahan makaamaan. Mä oon täysin harmiton. Yleensähän noi alkaa noi kissat aina pomottaa kyllä koiria. Niin. Se on ihan tärisee ja oi. Itse sillä on pitkät karvat tässä. Nostiks se eilen tota selkäharjaa vielä pystyyn, kun sä olit alitsi? Ei se oikeastaan pari kertaa, kun se läks juosten karkuun, niin sit se oli selkäkaarella. Kato nyt, näisikö ite mitään sulle? Olisiko niin kiltti? Miten nämä sä tuumaat tästä? Maassa välttelee katsekontaktia. Mä antaisin harmiton pikku koira, älä sanota. No pistetään se koko. Henkinen ylivoima. Sä se tonne pesään. Ai, älä raavi. Oliver! Ei ne lähde. No vähän siniset nuo silmät. Niin, ne on ihan kirkkaat. Mikä tuolla sulla on? Pyhä piirola. No mikä se on?